Kalja. Käsi. Kyllä. En mä tiedä, miksi mä nyt rupesin puistaa. Ei pidetä paljon. Pötkää sillä lautasella sitä. Minä on silleen niinku... Kaitsi. Ei, riittää. On varmaan mennyt aika samaan tosi väriin. Äsken se seisoo nyt tässä autolla, mä pyysin näitä kahvimanoita. Eikö sä oo saanut kahvia? Hirveä hurjaa tommonen. Eikö? Onko sä ollut töissä? Vapaa päivä. Toivosta. Kuka ei mulla kotaan käy? Mulla ei oo siis sihteeriä. Meneekö herkkuun? Täytyy vaan. Mitä enemmän puita on se enemmän niinku. Laita ohon. Perustelin, että näin tulee tehdä. On riittävän pahan makuuden, mitä ei haittaa yhtään. Aivan. Että olisi pitänyt olla kupparit ja villaskat jalkaan, niin ei yhtään rikki. Tai semmonen yhdistelmä. Rauka kumisaappaat on vaan kaupassa. Muuten vaan jauhaa sitten. Mitä sun saappaalle kävi? Söikö siinä? No, ei kun on mun, mutta se lainaa niitä, kun sillä ei Raukalla ole omia. Sen kaikki rahastorahat menee koiriin, niin ei sillä ole edes kenkiä. No niin, ei varaa enää kenkiä. Ei varaa, ei ole kenkiä. Täytyy valita. Miten te haluatte? Vähän Myöhemmin, jos kerättäisiin siellä Helsingissä. Niin, no ei niitä muistutkaan muista sitten varmasti. Nimenomaan. Se pääsee. Niin saatko sä Riikka nyt ne valjat? Mitä? Saatko sä ne valjat? Joo, Marian totesi. Niin joo. Viimeinen eräpäivä on hyvin pitkälti perjantaipäivä. Koska Lassi lähtee siitä ajaa sitten kahkolla. Pyörällä kahkolla. Autolla, pyörän kanssa. Pyörällä. Itse kun noita kuvia ei saa jäädä siinä kuvassa. Videolle saa. Otatko sä? Ootteko te miten kotona? Pertti on niin normisti töissä. Joo. Ja mä en vielä tiedä, mulla on vähän loppuviikkoa. No niin, mutta mä laitan sitten toisella kohtaa. Vähän riippuu niin, että minkälaiset pelit siellä on. Joo, eihän vaan. Siis onhan meillä niinku katkeamattomasti mulla ollut. Silloin vaikutus. Seuraavaksi. Ihanaa pirtsi. Sama pohja. Se on huudella kulkea. Ei ole se, että se seuraaminen joku vaan se toinen hallitus. Niin, että heti nyt Niin. silleen patukkaliikit ja toinen nappi. Joo, joten semmoinen. Ja se ruokakutti. Poliisilla on onneksi sellainen, että se nyt Pulla. Esimerkiksi. huulilaukauksia. Tehdään nyt. Kaikki se meni vaan yhteen suuntaan ja tullut takaisin. Eteenpäin. Missä? Missä? Mitä ällää? Suoraan täystään sitä katsoa. Mä tehtiin älä. Mä annan nyt suoraan takaisin. Samakaisia on kai yksin sivulle Mä tästä. se vetää. Täällä nyt. Meni joo, mutta se oli ihan, se tuli tänne ja se sitten niin vähän etuhampaalla. Pysy. Jos se pysyy siinä, niin
tuomarissa, mutta kyllä. Jos on vähän, joo, sitten jos millä kautta tulee. En todellakaan. Ei tuu nyt siihen, että se taas tulee takaisin nykyään tähän. Luulen ainakin, en ole nyt varma. Teki temput terävästi. Ei sillä kyllä hetken aikaa ollut, se on ton näköinen se on. Se ei ole sen pentujen jälkeen oikein. Sieltä niinku tulisi joku pentu, roikuu. Jep. Tommonen. Sillä on noin se. Siellä kun menee tulla vastaan, tiedä miten päin on.